Iltaa, hyvä toriyleisö ja tervetuloa Leppävirran osuuspankin 110-vuotisjuhliin. No niin, ja valtavia aplodeita vielä meidän upealle juontajalle, Ripukaiselle, kavereiden kesken. Ja hyvää kesää toivottaa Pelle Positiivi. Ja, kuulkaahan nytten, onko täällä lapsia paikalla vai eikö oo? Onko? Hyvä, nimittäin kaikki lapset, tervetuloa tänne, että Pelle Positiivi näkee paremmin, montako lasta täällä on. Tänne eteen vaan lähemmäksi. I think I can make it now, the pain is gone. All of the bad feelings have disappeared. Tällä kuntamme torille järjestetyllä juhlalla haluamme osoittaa, että Leppävirran osuuspankki on kaikille avoin koko kansan pankki. Pankin luotsaamisessa läpi pankkitoiminnan muutosten 110 vuoden aikana kiitoksen ansaitsee myös viisas hallintomme. Hallitus ja hallintoneuvosto on osannut tehdä oikeita päätöksiä kiperissäkin paikoissa. Kiitämme teitä, hyvät asiakkaat, erityisen syvään kumartaen. Tervetuloa juhlaan, niin nykyiset kuin tulevat asiakkaammekin. Saapunut luokseni yö on, silmäni luon taivaaseen. Tumma se katto, tähtinä tuikki on katseensa tutkimaton. Suunnaton tähtien määrä, häipyen kaukaisuuteen. Niin pitää rataa, maapallo mataa, omansa uudelleen. Luoksenne tahtoisin pois. Tähdet, silloin mun helpompi ois. Tähdet, enkö jo tulla mä saa. Tähdet, ikuisuuksiin ajataan.